Lähtee käsi ylhäällä lipuhelasta ja sitten lähdetään. Sieltä lähtee numero 71 erittäin hienosti liikaa. Siinä oli lopenuneen valtoille sen syystä, kuka vetää pitemmän korreen. Siinä mennään kyllä niin kuvattomana ristavana kuin Oula vuodesta 3-2 erinä kurkiin 12. Pinja Talo siellä ykkösenä ei muuta kuin selälleen. Juuri kun pääsin tuosta Anjalankosken tytöstä erinä kurjesta puhumaan, puhumatta eli tuosta hänen herbien tiimeen VV:stä, hän heitti selälleen tuon auton tuolla kultakeraamista. Tarja Lappalainen, Tarja Kukkola, Piritta Pirttijärvi. Sieltä lähtee erittäin hienosti Tuija Nakkaulaisen moottorikehotyttö tuolla Fiatilla. Onko Fiat tänä päivänä sitten naistenkin SM-kisoissa kova sanansa taas? Ja nyt mennään huimasti. Nyt mennään 7 volttia kirjeen suorin vartaloin. Eli 127 Piritta Pirttijärvi Oulaisen tyttö heitti tuon Deposit BB kyllä todella rajusti. Nauhalan ykkönen, Epuan ykkönen. Hänellä noita sijoituksia mukavasti. Jokkis Prinssi. Nyt kuopiolaiset, ähtäriläiset, kuusamolaiset, ylöjärveläiset, Satakunnan Uuan porukat, Rauman urheiluautoilijoiden porukat, Pohjois-Savon urheiluautoilijoiden porukat ja ennen kaikkea Vetanon urheiluautoilijoiden porukat. Ei muuta kuin huutomylly päälle, kannatus päälle omille suosikeilleen. Sari Rautiainen, Aijo Huutoniemi, Sinikka Kanniainen, Elina Löyttösirpalat, Joutipia, Lanne Saranen, Anna Huutonen, Mikko Elantaa ja nyt lähdetään. Rautiainen lähtee sinältä hyvin. Meneekö tuolla Viiatilla piikkiin? Puristetaanko hänet? Menee piikkiin, menee piikkiin. Elikkä tässä vaiheessa Sari Rautiainen, Kuopion urheiluautoilija, Korjamo Rautiainen, Viiat ykköspaikalla, hän on 26-vuotias opiskelija, Korjamo T. Rautiainen, oma isä lähivakuutus, Puolanka Lehti ja paljon ystäviä, tuttuja hänen yhteistyökumppaneinaan. Reilusti ykkösenä tässä vaiheessa, Aijo Huutoniemi kakkosen, Ähtärin urheiluautoilija, Autopurkamo P. Suutala, VV, hän on tuolta Myllymäeltä, Autopurkamo P. Suutala Töysästä, Purkamo Auto Osis Pihtiputaalta, Konemyynti Purkamo Jari Latvala Töysästä, Laiden 2000, Alavuuden Suomiselän Optiikka, Ähtäristä Sivuusvuolta, Harhese, muun muassa noita hänen yhteistyökumppaneitaan. Kolmantena numero 39. Sinikka Kanniainen, Kuusamon urheiluautoilija, perushoitaja Oulussa. Hänen ja mekaanikkona Osmo Tauriainen, Närkö Oy, Neste Oy, Spetteri Oy, Mekariisi, Hanjalankoskelta, Jan Kailoilta jo koulutuskeskus, Sari Saarni, auto- ja konekorjaamo Sauli Pässi, noita yhteistyökumppaneita. Kaksi kertaa naisten SM:ssä mukana. Neljäntenä Elina Löytty, toimistovirkailija Tampereelta, Ylöjärven rakennusvalvonta, Talopinta, Jankki Lankinen, hänen yhteistyökumppaneitaan. Tässä tuo neljän kärki tässä vaiheessa. Ja neljäntenä siellä tosiaan, anteeksi viidentenä pihalla nousi tässä vaiheessa. Sari Rautiainen on kasvattanut tuolla kasipätkä Fiatillaan tuolta kaulaa sillä lailla, että meinasin hänet tuolta jättää huomioimatta kokonaan. Rautiainen ykkösenä, numero 6 ja Huutoniemi kakkosena, 3-4-2-4-5-5. Seuraavana eli kolmantena siinä tulossa. Sitten neljäntenä Elina Löytty viidentenä. Työntelee Outi pihalla äskeisen B-finaalinen voittaja. Kuudentena tulee röpöttävällä autolla vetoakseli poikki 108. Nanna Huuskonen, joka kuitenkin on hienon päivätyön tehnyt B-finaalin kolmonen vetoakseliinaalissa mukana. Eli näin tullaan. Näin siellä vetää Sari Rautiainen tuolta lenkkaa. Ja kyllä Sari piti tuo lupauksensa. Hän sanoi tuossa, kun jossain vaiheessa nähtiin tuolla toimistossa, että kyllä hän tulee yrittämään kaikkensa ja tulee kyllä todella reilusti tulee, voi sanoa, kyllä omassa ylhäisessä yksinäisyydessään, kun viimeinen ratakierros siinä on alkamassa. Aija Huutoniemi todella liikkuvalla autolla kakkosena. Kanniaisen Sinikka Puusamonen, Närkö VV:n nyt kolmantena. Elina Löytty neljäntenä. Outi pihalla siinä viidentenä. Yrittää Elina Löytystä väillä ja voimalla oli. Ja kuudentena on Anne Saranen, Pohjois-Savon urheiluautoilijoiden Parturi Kampaamo, Vilppulasta automaalamo Matti Korsala, autokorjaamo Rantanen, muun muassa noita hänen yhteistyökumppaneitaan. Ruutulippu odottaa siellä Sari Rautiaista, Kuopion urheiluautoilijoiden Korjamo Rautiainen Fiatilla ajavaa tyttöä. Sari Rautiainen tuli, näki ja voitti niin kuin kiessä raikoinaan. Sari Rautiainen ykkösenä tämän vuoden Suomen mestari, 6-3 Aija Huutoniemi kakkonen, 3-9 Sinikka Kanniainen. Oli kolmantena siinä ja sitten neljäntenä Elina Löytty viidentenä, Outi Pihala ja sitten
Mistä se on seuraavat tytöt? Huuskonen menee, meneekö siellä pitkäksi? Tuleeko Huuskonen siinä sitten kuudenneksi? Nouseeko Lauri sieltä, Sirpa Lauri, Huuskosen ohitse? Ei pääse. Huuskonen viidentenä, sitten Lauri, se on seitsemäntenä, eli kuutosena oli Huuskonen. Lauri seitsemäntenä ja sitten sieltä 108 Elinanna Huuskonenhan se loppujen lopuksi tulee sieltä, eli tuo 68 Saranen oli siinä välissä, näin meillä meinasi mennä vähän pasmat sekaisin. Hienoa, upeaa, mahtavaa, tytölle raikuvat aplodit. Hyvät ystävät, tässä vaiheessa jo teille kaikille kiitoksia. Katsokaa miten hienosti ratatuomaripisteissä heiluvat kaiken väriset liput, tekevät kahdeksaisen lenkkiä siellä. Mahtava päätös tälle päivälle, mahtava naisten Suomen mestaruus Sari Rautiaiselle, Kuopion urheiluautoilijoiden tytöille. Ja Risto Ilolla, sinua pyydetään sitten kilpailun jälkeen tänne kilpailutoimistoon. Risto Ilolalta löytyy tästä kilpailusta kasetti, eli Risto Ilolla tunnetulla taidollaan on vetänyt tämän kilpailun purkkiin, ei muuta kuin tilaamaan tuolta kilpailun ilmoitustaululta.